Simpsonit on nykyään joidenkin mielestä aika vähän silleen kuollut sarja, että jaksojen laatu on huonontunut 90-luvun aikana tai sen jälkeen. Kun yksi ihminen tuossa kysyi multa, että voisinko mä tehdä aikuistenkin sarjoja vaihteeksi tai aikuisille suunnattuja juttuja, niin päätin sitten valita Simpsonit, koska Simpsoneista mulla on edes jotain tietämystä. Mä nyt pahoittelen, jos tää jakson laatu on vähän tämmöstä normia lässyn läätä, koska mä en oo jaksanut tätä kässeröidä, koska on ollut nää saatana helteet ja kaikki muut tämmöset tässä välissä, niin ei oo saanut mitään aikaiseksi ja sitten tässä kumminkin haluis jotain saada tonne blogiikin vaihteeksi. Et eiköhän tästä mennä kumminkin eteenpäin. Simpsonit täyttää ensi vuonna 30 vuotta. Sitä on nimittäin tehty jo vuodesta 1989 ja eka jakso oli joku semmonen jouluun liittyvä. No mä siis tiedän, koska mulla on noi DVD-boksit, jossa mulla on ainakin kaikki 90-luvun jaksot tai suurin osa niistä. Ja jos joku nyt ei ollenkaan tiedä, että mitä Simpsonit tarkoittaa, mitä mä tosin vähän epäilen, koska Simpsonit tulee edelleenkin Suomessa ja sitä edelleen tehdään ja kaikki tietää sen, niin minäpä selitän. Simpsonithan on semmonen sarja, joka kertoo tämmöisestä amerikkalaisesta stereotyyppisestä perheestä, jossa perheen isä on tämmönen valkoista takkia pitävä läski, niin kuin minä tässä. Sitten on perheenäiti ja sitten on 3 lasta ja 1 koira ja sitten joku kissa jossain. Aika pitkään nykyään suosituin hahmo on ollut tää perheenisä eli Homer Simpson. Ainakin suurimman osan sarjaa Homer Simpson on työskennellyt Mr. Burnsin tämmöisessä ydinvoimalassa. Aika lailla Simpsonien alussa nämä jaksojen teema, niin oli hyvin semmosia, on sanottu, että ne oli hyvin maanläheisiä, semmosia, joissa niin kuin pyrittiin käsittelemään oikeita ongelmia, mitä ihmisillä ylipäätään on. Ja sitten aikojen saatossa ne teemat on muuttuneet paljon viihteellisemmiksi. Eli enemmän on semmoista actionia ja toimintaa ja just tämmöistä niin kuin semmoista vaan, että semmoista, mikä saa niinku aivot narikkaan, mutta ei yhtään silleen miettimään mitään. Tää maanläheisyyden puute on osittain mun olettamusta siitä, että miten ne nykyiset jaksot on. Koska mä en tiedä, että miten niitä uusimpia jaksoja pääsis katsomaan ilman, että pääsis katsomaan nykyisiä TV-kanavia. Joten ihan uusimpia jaksojen suhteen mä oon pellossa. Mä oon ihan pihalla. Joka tapauksessa mun mielestä yksi parhaimpia jaksoja on se, missä Homer hakeutuu Gloveniksi. Se oli muistaakseni tuossa 5. tuotantokaudella ja siinä se niin kuin huumori siitä, että miten Homer kaipaa semmoista Glovenin ammattia, niin se vedettiin kyllä niin överiksi, että se naurattaa mua vieläkin, kun mä sitä ajattelen. Mun mielestä Simpsonit on parhaimmillaan just tämmöisissä esimerkkeissä, missä semmoinen komiikka vaan jotenkin toimii sekä animaation piirrostyylin että ihan kaiken suhteen. Ja nyt tietenkin joku saatanan kommentoija menee sanomaan, että tää jätkä ei tiedä mistä mä puhun. No osittain mä en tiedäkään ja mä laitan tähän vähän tämmöstä niin kuin omaakin näkökulmaa. Siis come on, ei tässä oikeasti vähän aikaa jaksanut tehdä mitään, niin antakaa mulle chance please. Jos mä nyt aivan oikein muistan, niin se vähän aikaa sitten edes mennyt Steamed Hams-meemi, niin se on tosta 7. tuotantokaudelta, jos mä nyt oikein muistan. Tietenkin mä oon taas väärässä, no vitut mä jaksan välittää. Joka tapauksessa se on siltä kaudelta, kun Simpsonit oli vielä 4.3 kuvasuhteella ja kaikki tehtiin vielä filmille. Eli kyllä se on vähintäänkin ennen 2000-lukua tehty. Simpsoneissa on jo pelkästään se juonikuvio ihan mahtava välillä, mutta kun se on siis tehty amerikkalaisella täydellisyysmentaliteetilla, niin kaikki menee niinku ainakin ihan niissä 90-luvun jaksoissa, kaikki menee niinku just eikä melkein. Ja ne päähahmojen näyttelijät, niin voi jumalisten, millaistakaan liksaa ne nykyään saa. Simpsoneissa on kuulemma aika usein tehty silleen, että tai siis Simpsoneissa tehdään niin, että jos jonkun hahmon ääninäyttelijä kuolee, tai sille sattuu jotain, tai se muuten estyy, niin se saatetaan jättää kokonaan pois. Toisin kuin meillä Suomessa, missä Muumipapan äänenä voi olla kuka tahansa, niin
Siellä on semmoinen meininki, että jos Homer Simpsonin näyttelijä Dan Castell, mikäli sekin on, niin jos se häipyisi, niin Simpsonit ei olisi enää Simpsonit. Siinä Homerin äänessä on jotain niin semmoista, että se on tosi semmoinen hölmö ja silleen niin kuin ei oikeasti tiedä välillä, mitä se on tekemässä, mutta jossain vaiheessa on tullut keskustelua tästä Apu-nimisestä hahmosta, joka on siis se yhden liikkeen myyjä, semmoinen intialainen, niin siitä on tullut keskustelua, että kun se muka loukkaa taas joidenkin tunteita, niin se hahmo pitäisi poistaa tai niin kuin ei saisi olla missään showssa semmosia hahmoja. Et nykyään tää loukkaantumisen kulttuuri tappaa kaiken komedian. Ja jos nyt oletetaan, että Simpsonien näyttelijäkartissa olisi joku semmonen toisen etnisen taustan henkilö, joka vaikka näyttelisi sitä, niin jotenkin mulle tulee semmonen fiilis, että se ei voisi välittää paskaakaan tästä apuhahmoa koskevasta kohusta. Ei sillä hahmolla muuten ole ollut käsittääkseni kovin semmoista merkityksellistä roolia, mut vähän harmi, että tämmöstäkin sattuu toisinaan. Ainakin alkujaksoissa Homer oli kovasti kateellinen tälle Ned Flandersille. Siis sille, jolla on aina silmälasit ja jolla on viikset ja joka on kovasti tämmönen niinku kristinuskoinen. Yleensähän se on semmoinen niin kiltti, että sitä ei oikein millään pysty provosoimaan, mut yhdessä jaksossa sekin pamahti ihan totaalisesti kaikille, kun kukaan ei pystynyt tornadon jälkeen rakentamaan sille uutta kotia sille, että se olisi voinut asettua mihinkään asumaan. Jotenkin tämmöiset hahmojen äärimomentit on mun lempareita Simpsoneissa, kun hahmot tavallaan menee ulos siitä omasta laatikosta ja sitä sitten seuraa kaikenlaista. Mut siinä vaiheessa, kun Simpsoneista ehkä silleen vihdoin ja viimein tehtiin elokuva, niin se ei kuulema juonellisesti ollut yhtään sen kummempi kuin joku pidennetty jakso. Ja mua vieläkin ihmetyttää, että miksi vitussa se leffa mentiin duppaamaan suomeksi? Silliksestäkin olisi saanut paremman Homerin ääninäyttelijän kuin mikä oli siinä dupissa. Siis mä edelleenkin muistan sen dupatun Homerin äänen jotenkuten, ja se oli just semmonen, että yksi toinen jakso on jäänyt mieleen, missä tää Bart meni tämmöseen Krusty the Clown -leirille. Siis Krustyhan on se pelle, jota tää Bart on fanittanut koko ajan. Siis siinä jaksossa tuotiin esille just tämmönen ehkä tosielämässäkin tapahtunut asia, että semmoisella huippunäyttelijällä saattaa olla sijaisia esittämässä niin kuin haamuna sitä varsinaista, sitä henkilöä, mitä kaikki fanittaa. Ja sitten tietenkin ne lapset tajus heti, että se Krusty, joka oli siinä leirillä, niin se ei tietenkään ollut se oikea, ja sitten ne vaati sitä oikeaa sinne paikalle. Tuskin aikuisetkaan tekevät keskenään niin, että jonkun kuuluisuuden pitäisi tulla jonnekin paikalle, ja sitten sitä kuuluisuutta esittää sillä paikalla joku semmoinen kaksoisolennoksi tekeytyvä, joka ei edes näytä siltä, mitä varten sinne paikalle ollaan tultu, ja totta kai se vituttaa. Viidennellä kaudella muistaakseni oli taas semmonen jakso, missä Homer niin kun viime hetkellä pääseekin astronautiksi, vaikka sen alkoholistiystävä, semmonen joka ensin raitistuu, niin sit kun tää alkoholistiystävä, tää Barney tai mikä se nyt olikaan, niin sit kun se taas viime hetkellä retkahtaa, niin Homer pääsee astronautiksi, vaikka se feilasi kaikki ennakkotestit alun perin. Se oli vielä näitä 90-luvun jaksoja, joissa oli sentään vielä jotain tolkkua, mutta en mä muuten muista siitä kyllä mitään. Totta kai mä voisin alkaa tehdä tarkempaa tutkimusta ja luetelmoida vieläkin mielenkiintoisempia jaksoja ja juonikuvioita ja tämmösiä, mutta mä nyt luulen, että tää jakso on semmosellekin, joka on elänyt kiven alla, niin antanut vähän semmosen kattavamman kokonaiskuvan, tai siis kokonaiskuvan siitä, että mistä tässä Simpsoneissa on kyse. Mulla ei tällä hetkellä ole missään toimivaa DVD-asemaa, millä mä voisin katella noita bokseja, ja millä mä voisin vähän verestää mun muistia siitä, että
mitä missäkin oli jo silleen. Netflixiin tai jonnekin pitää varmaan ruveta tekemään sopimusta, jos ne saatanan paskat vaikka hyväksyis mun kortin. Tota South Parkiakin mä voisin joskus ehkä katella tässä animaatiokatsaussarjassa, mutta mä en oo niin hyvä näissä aikuisten sarjoissa, anteeksi nyt vaan. Varsinkaan nyt kun mä en pääse edes kattoo noita, niin mulle ei oikein jää sanottavaa. Varsinkaan jos pitää tehdä tälleen niin kuin aika tälleen improvisoiden ja spontaanisti. Joten ei kai tässä sitten muuta kuin että näkemisiin, kuulemisiin ja animoimisiin.